vittua tää elämä oikein on? Minkä takia me ollaan olemassa tässä vitun maailmassa? Ymmärrät sä vittu, et niinku... Minkä takia me ollaan olemassa vittu? Minkä takia mulla pitää olla näin kova krapula joka päivä? Miksi mä en pysty lopettamaan tätä mun touhuu vittu? Et niinku, tämähän on ihan sairasta, et koitti hirttää itsensä ja sekään ei johda mihinkään, vaan edelleen ollaan elossa. Kerro mulle. Mitä tää oikein on? Kerro. Pääseko?